Hei kaikki! Tässä videossa opit, miten ja missä aloittelijat voivat käydä kryptofutuureilla kauppaa, miten saat rekisteröintibonuksen ja miten avaat ensimmäisen futuurikauppasi. Yritän selittää kaiken nopeasti ja yksinkertaisesti. Aloittelijoille Binance on paras valinta. Se tarjoaa laajimman valikoiman kaupankäyntivälineitä. Binance on tehokas ja luotettava alusta, joka tarjoaa aloittelijoille kaiken tarvittavan varmaan alkuun, yksinkertaisuuden, turvallisuuden, likviditeetin ja mahdollisuuden kasvaa vähitellen yksinkertaisista kryptovaluuttaostoista monimutkaisempiin rahoitustapahtumiin. Lisäksi Binance on maailman johtava kryptopörssi. Huomio! Bonus aktivoituu, kun rekisteröit uuden tilin, joten noudata videon ohjeita. Jos olet jo luonut tilin, voit poistaa sen ja luoda uuden, kuten tässä videossa näkyy, varmistaaksesi, että käteispalautusbonuksesi on aktiivinen. Jos sinulla ei ole tiliä, siirrytään rekisteröitymiseen. Siirrytään pörssin verkkosivustolle Binance. Siirry rekisteröintilomakkeelle. Anna sähköpostiosoitteesi. Seuraavaksi sinun on vahvistettava, että olet ihminen. Seuraavaksi sinun on vahvistettava sähköpostiosoitteesi käyttämällä koodia, joka lähetetään juuri antamaasi sähköpostiosoitteeseen. Seuraavaksi sinun täytyy keksiä salasana. Sitten erittäin tärkeä vaihe, tällä sivulla sinun on annettava bonuskoodi, joka löytyy videon alla olevasta kuvauksesta. Tämä koodi antaa sinulle 20% käteispalautusbonuksen spot-kaupankäynnin aikana. Tämän jälkeen sinun on vahvistettava tilisi. Älä huoli, se on nopea ja intuitiivinen prosessi. Vahvistamisen jälkeen kaupankäyntitilisi aktivoidaan ja sinun tarvitsee vain täydentää saldoasi ja aloittaa futuurikauppa. Voit ladata saldoasi napsauttamalla deposite-painiketta ja valitsemalla sinulle sopivan lataustavan. On parasta käyttää P2P, tässä sinun on ilmoitettava summa dollareina ja valittava sinulle sopiva maksutapa. Harkitse alla luetelluista vaihtoehdoista paitsi valuuttakurssia myös luokitusta. Sitten sinun on valittava sinulle sopiva vaihtoehto ja napsautettava Buy USDT-painiketta. USDT eli Tether on suurin stablecoin, joka on sidottu suhteessa 1:1 Yhdysvaltain dollariin ja toimii sen digitaalisena vastineena. Tarvitsemme USDT:tä futuurien ostamiseen ja myymiseen, kuten myöhemmin videossa näytetään. Kun olet napsauttanut Buy USDT, sinun on suoritettava maksu intuitiivisten ohjeiden mukaisesti. En tee tätä nyt, koska minulla on jo USDT:tä saldossani. Lopuksi älä unohda napsauttaa Transferred, Notify Seller. Kun myyjä vahvistaa maksun vastaanottamisen, varat hyvitetään tilillesi. KUN USDT saapuu fundin tilillesi, sinun on siirrettävä ne futuuritilillesi. Voit tehdä tämän siirtymällä futuurikaupankäyntiosioon. Etsi nappi Transfer. Valitse seuraavaksi, mistä siirrytään. Funding ja missä. USDM Futures. Siinä kaikki, varasi ovat nyt futuuritililläsi. Nyt voit tehdä ensimmäisen kauppasi, ostetaan Bitcoin-futuureja. Näytän sinulle yksinkertaisimmän esimerkin. Ensin meidän on valittava vipuvaikutus. Valitsemme 2x-vipuvaikutuksen, sillä mitä pienempi vipuvaikutus, sitä pienempi on riski menettää kaikki rahasi. Nyt meidän on päätettävä, avataanko positio ylös vai alaspäin. Avataan pitkä positio, eli oletetaan Bitcoinin nousevan ja tekevän voittoa. Seuraavaksi meidän on määritettävä hinta, jolla ostamme. Mukavuuden vuoksi napsauta saatavilla olevia hintoja, valitse volyymiksi 100% käyttääksesi positiota täysin 2x-vipuvaikutuksella ja napsauta Buy Long. Siinä kaikki. Kauppamme on avattu.
Hetken kuluttua näemme, että hinta on noussut ja nyt meidän on suljettava positiomme ja lukittava voittomme. Voit tehdä tämän napsauttamalla market-painiketta. Onnittelut, olet lukinnut voittosi. Video päättyy tähän. Jos sinulla on kysyttävää, jätä kommentti, yritän auttaa. Hei kaikki!